Joo, minä puhun jonkin aikaa sitten talouden toimijoiden rooleista ja vastuista. Mä joudun tässä laittamaan saman disclaimerin kuin tässä nyt jo useampi muukin, eli että huolimatta siitä, että tuoteturvallisuus ja ylipäätään tuotelainsäädäntö on Euroopassa yritetty harmonisoida jo jonkin aikaa, niin se on edelleen aika monimuotoista ja tämänkin esityksen yksityiskohdat pätee lähinnä NLF-mukautettuun lainsäädäntöön ja sitten esimerkiksi koneissa ja puhumattakaan nyt sitten yleisissä kulutustavaroissa niin on jonkin verran eroavaisuuksia. Mutta tästä on siis kyse. Käydään läpi noi talouden toimijat, mitä ne on ja miten ne tunnistaa ja sitten mitä niiltä odotetaan ja sitten nostan esiin tämän uuden markkinavalvonta-asetuksen 4. artiklan, joka tulee voimaan sitten heinäkuun puolivälissä ensi vuonna ja se tuo sitten vähän uutta piirrettä lähinnä sinne niin kuin nettikaupan puolelle. Mutta lähdetään liikkeelle. Eli tässä esityksessä talouden toimijalla tarkoitetaan siis valmistajaa, valtuutettua edustajaa, maahantuojaa tai jakelijaa. Ja asettaminen saataville markkinoilla on tuotteen toimittamista unionin markkinoille liiketoiminnan yhteydessä, jakelua, kulutusta tai käyttöä varten, riippumatta siitä, otetaanko tuotteesta maksu vai eikö oteta. Ja niin kuin Mika taisi jo korostaa omassa esityksessään, niin markkinoille saattamisella tarkoitetaan tuotteen asettamista saataville markkinoilla ensimmäistä kertaa, ja markkinoille saattamisen käsite viittaa yksittäisiin laitteisiin, ei laitetyyppeihin. Eli jokainen yksittäinen laite saatetaan markkinoille omana itsenään. Ja siitä johtuu se, että niitä asiakirjoja säilytellään sitten sen viimeisen tuotteen markkinoille saattamisen jälkeen se 10 vuotta. Ja tässä on tosiaan se disclaimeri, että esimerkiksi kulutustavaroita koskee tämä GPSD, yleinen tuoteturvallisuusdirektiivi ja Suomessa kuluttajaturvallisuuslaki. Ja siellä, kun se on vähän vanhempaa lainsäädäntöä, niin ei vielä ole tämän NLF:n periaatteet voimassa, mutta toisaalta niin siellä toimijaroolit, vaikka on vähän eri nimisiä, niin ne velvoitteet sinänsä ei juuri eroa ja sitä paitsi ne koskee sitten vähän laajempaa joukkoakin kuin mitä tuossa NLF-mukautetussa lainsäädännössä puhutaan. Meidän toimenpiteistä voinee todeta sen, että me voidaan toimia vain Suomessa näiden velvoittavien toimien osalta ja koitetaan sitten aina löytää se toimija, joka on Suomen toimitusketjussa ylimpänä, jotta saadaan parhaiten sitten tehoa siihen kulloinkin tarvittavaan toimenpiteeseen. Eli valmistaja, se on nyt se, joka sen tuotteen valmistaa, mutta sitten voi olla, että se on myös sellainen, joka suunnitteluttaa tai valmistuttaa tuotetta ja markkinoi sitä omalla nimellään tai tavaramerkillään. Eli kun ottaa tuotteen nimiinsä, niin silloin semmoinen toimija katsotaan sitten valmistajaksi ja häntä koskee sitten nämä samat velvoitteet kuin mitä tämmöistä
fyysistäkin valmistajaa. Mutta tästä asiasta nyt sitten Jyri puhuu seuraavassa esityksessä sillä private label otsikolla, joten mä en nyt mene siihen problematiikkaan sen syvemmälle. Valmistajan on huolehdittava siitä, että se tuote täyttää sitten kaikkien sitä tuotetta koskevien direktiivien vaatimukset. Sitähän Mika myös jo painotti, että esimerkiksi tavallista sähkölaitetta niin koskee aika moni direktiivi. Ja sitten jos tuotteeseen tehdään muutoksia tai standardeissa, joihin näiden tuotteiden vaatimustenmukaisuus verrataan, niin nämä on sitten otettava myös huomioon aina. Sitten semmoinen asia, mikä varsinkin tässä private label puolella saattaa olla aika haastava, niin on tämä sarjatuotannon valvonta. Eli tavallistenkin tuotteiden, jossa ei tarvita mitään kolmansia osapuolia markkinoille saattamisen tukena, niin siellä pitää kuitenkin olla se valmistuksen sisäinen valvonta. Ja siitä on sitten myöskin näiden valmistajiksi ilmoittautuvien tavalla tai toisella pidettävä huolta. Ja valmistaja sitten laatii tosiaan nämä tekniset asiakirjat ja laatii EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen, ellei ole tätä jälkimmäistä hommaa sitten delegoinut valtuutetulle edustajalleen. Ja valmistaja kiinnittää tuotteeseen CE-merkinnän. Tämä valtuutettu edustaja, sehän on esimerkiksi lääkintälaitteissa pakollinen, että Euroopassa pitää olla valtuutettu edustaja, mutta esimerkiksi sähkölaitepuolella niin aika harvoin törmäämme valtuutettuun edustajaan, että yleensä pärjätään valmistajalla ja maahantuojalla ja tietysti jakelijoilla sitten. Jos valmistaja haluaa valtuuttaa tämmöisen toimijan avukseen, niin se on teknisesti siinä kirjallisessa toimeksiannossa on sitten sovittava siitä, että mitä toimia tämä valtuutettu edustaja on valtuutettu tekemään. On luvallista valtuuttaa se tekemään CE-merkinnän kiinnittäminen ja EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen laadinta, mutta sen sijaan tätä tuotantoprosessin laadun varmistusta tai teknisten asiakirjojen laadintaa ei voi sälyttää valtuutetulle edustajalle, koska sillä ei ole edellytyksiä hoitaa sitä hommaa. Mutta kuten sanoin, niin valtuutettu edustaja on kohtalaisen harvinainen toimija näissä tavallisimmissa kuluttajille myytävissä tuotteissa. Maahantuoja sen sijaan ei ole sitä, että maahantuoja on hyvin keskeinen eurooppalaisen tuoteturvallisuuden takaaja ja maahantuojalla tarkoitetaan siis unionin alueelle sijoittautunutta toimijaa, joka saattaa kolmansista maista tuotavia tuotteita unionin markkinoille. Ja niin kuin sanoin, niin maahantuojalla on todella keskeinen rooli tämän vaatimustenmukaisuuden varmistamisessa. Se, joka Suomeen tuo tuotteita, niin se voi sitten olla joko maahantuoja, jos se tuo niitä tuotteita kolmannesta maasta, tai jakelija, jos se tuo niitä unionin markkinoilta. Ja joskus hän voi sitten tosiaan asettautua jopa valmistajaksi, jos hänellä on jokin oma tuotemerkki, jonka nimissä hän sitten sitä tuotetta ryhtyy myymään.
Maahantuojalla on lisää hommia. Sen on huolehdittava siitä, että se saattaa markkinoille ainoastaan vaatimusten mukaisia tuotteita. Ja sen on varmistuttava siitä, että valmistaja on hoitanut hommansa, eli että valmistaja on toteuttanut nämä vaatimusten mukaisuuden osoittamismenettelyt, että se on laittanut nimensä ja osoitteensa siihen tuotteeseen, että se on merkinnyt sen asianmukaisesti ja että ohjeet on ok ja niin poispäin. Ja sitten näissä NLF-mukautetuissa säädöksissä, niin siellä todetaan myös, että tarvittaessa maahantuojan on tehtävä näytteisiin perustuvia testejä niille tuotteille, mitä hän markkinoille saattaa. Erityisesti jos ne tuotteet on sellaisia, joissa tyypillisesti on erityisiä riskejä. Maahantuojalle tulleet valitukset ja toteutettava sitten mahdollisesti tarvittavat korjaavat toimenpiteet. Ja vielä lisää hommia. Eli jos maahantuoja sitten havaitsee, että on tullut saatettua markkinoille riskin aiheuttavia tuotteita, niin hänen on sekä niistä tuotteista että tekemistään korjaavista toimenpiteistä ilmoitettava toimivaltaisille kansallisille viranomaisille, ja nämä viranomaisethan on sitten kaikkien niiden maiden viranomaiset, joihin hän on näitä tuotteita toimittanut. Toki nämä säädökset koskevat vain EU-aluetta, mutta varmaankin vastuullinen maahantuoja kertoo myös kolmansiin maihin, jos hän on riskituotteita niihin toimittanut. Ja sitten siellä on tosiaan tämä vaatimus siitä, että maahantuojan on pidettävä 10 vuoden ajan tämä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen jäljennös markkinavalvontaviranomaisten saatavilla. Ja lisäksi varmistuttava siitä, että nämä tekniset asiakirjat voidaan antaa pyynnöstä viranomaisille. Niiden ei siis tarvitse olla hänellä itsellään, mutta hänellä pitää olla ennen kuin hän asettaa näitä tuotteita saataville markkinoilla. Hänellä pitää olla tieto siitä, että ne asiakirjat tarvittaessa saadaan. Se, että miten se sitten käytännössä tehdään, niin varminta olisi tietysti, jos onnistuisi hankkimaan nekin itselleen. Ja sitten maahantuojan on tietysti tehtävä kaikin tavoin yhteistyötä viranomaisen kanssa ja toimitettava viranomaisen pyytämät tiedot. Ja jos niitä riskituotteita sitten lipsahtaa, niin tehtävä sitten yhteistyötä viranomaisen kanssa niiden riskien poistamiseksi. No, jakelija on sitten joko sen eurooppalaisen valmistajan jälkeen toimiva toimija tai sitten eurooppalaisen maahantuojan jäljessä toimiva toimija, eli kuka tahansa muu, joka siinä toimitusketjussa sitten niitä tuotteita asettaa saataville markkinoilla. Ja sillä on sitten jo vähän helpompaa. Sen on sitten vaan tarkistettava se, että tuotteessa on vaaditut merkinnät, erityisesti tietenkin CE-merkintä, ja että tuotteen mukana on vaaditut asiakirjat, ja tässä tietysti erityisesti käyttöohjeet ja asennusohjeet, ja että ne on sitten asianmukaisesti suomen ja ruotsin kielellä. Ja jos eivät ole, niin semmoisia tuotteita ei sitten pidä myydä. No sitten tästä
tästä markkinavalvonta-asetuksesta. Se siis tulee voimaan ensi heinäkuussa. Ja tuolla artikla 4 on nyt sitten koitettu saada pikkusen otetta tähän alati laajenevaan verkkokauppaan kolmansista maista Euroopan unionin alueelle. Ja se 4. artikla nyt sitten vaatii, että näiden 3 asetuksen ja 15 direktiivin soveltamisalaan kuuluvilla tuotteilla on aina löydyttävä Euroopan alueelta vastuutaho, ja jonka yhteystiedot on sitten tuotteen mukana. Eli käytännössä niin, että vaikka kuluttaja tilaisi suoraan jostakin Aasiassa toimivasta verkkokaupasta itselleen tuotteita, ja jos ne tuotteet kuuluu noiden 18 lainsäädäntöalueen soveltamisalalle, niin sen valmistajan on huolehdittava siitä, että siinä tuotteessa on jokin eurooppalainen taho mainittuna, joka on sitten vastuussa siitä tuotteesta siinä määrin, että hänellä on dokki, eli vaatimustenmukaisuusvakuutus, ja joka varmistuu siitä, että viranomainen saa halutessaan ne tekniset asiakirjat, ja joka sitten myöskin, jos käy niin, että markkinoille pukkaa vaatimusten vastaisia tuotteita, niin tämä vastuutaho on sitten se, joka tekee sitä yhteistyötä viranomaisen kanssa ja varmistaa, että se riski poistetaan. Eli hyvin samanlaiset tehtävät kuin mitä maahantuojalla on nyt sitten niin kuin sälytetty oikeastaan kenelle tahansa, joka siihen hommaan suostuu ja jonka kanssa se valmistaja pääsee siihen sopimukseen, että sinä ryhdyt tämmöiseksi vastuutahoksi minun tuotteitteni suhteen. Ja tosiaan rakennustuoteasetus, henkilösuojainasetus ja kaasulaiteasetus on nämä asetukset, jotka on tässä hommassa mukana. Sitten on lelut, LVD, EMC, ATEX, Ecodesign, ROHS. Tässä nyt näitä yleisiä Tukesin valvomia tuotealueita, mitä tämä artikla nyt sitten koskisi. Se, että miten tuota vaatimusta siitä nimen ja osoitteen löytymisestä sitten valvotaan, niin varmaankin Tullilla sitten tulee olemaan joltinenkin rooli sen asian katsomisessa, mutta se jää nyt sitten tulevaisuudessa sovittavaksi, että miten tuon vaatimuksen noudattamisesta huolehditaan. Se MAVA-asetus nyt sitten määrittelee tämmöisen huolintapalvelujen tarjoajan, eli että jos sieltä Euroopasta ei löydy sen enempää valmistajaa, maahantuojaa, valtuutettua edustajaa, niin sitten ruvetaan etsimään tämmöistä, että kuka sen sitten toimittaa sinne loppukäyttäjälle sen tuotteen. Ja jos se nyt ei ole postia ei tämmöiseen asemaan laiteta, mutta Euroopassa on jo jonkun verran tämmöisiä kokonaispalvelun tarjoajia, eli semmoisia firmoja, jotka varastoi kolmansissa maissa toimivien valmistajien tuotteita
Ja kun se valmistaja saa tilauksen, niin tämä huolintapalvelun tarjoaja toimittaa sen tuotteen sitten täältä Euroopasta nopeasti asiakkaansa niin kuin osoitteeseen. Ja tämmöiset fulfillment houseit nyt sitten on myöskin katsottu tämmöisiksi vastuuyrityksiksi, joille niitä vastaavia velvoitteita asetetaan ensi heinäkuun jälkeen kuin mitä on muun muassa maahantuojalla. Meillä on semmoinen opus kuin sähkölaitteen valmistus, maahantuonti ja myynti siellä meidän nettisivuilla. Ja sinne me ollaan tehty tämmöinen taulukko, jonka tarjoilen nyt sitten myöskin tässä ikään kuin yhteenvetona siitä, että mitä tämä NLF-mukautettu lainsäädäntö vaatii talouden toimijoilta. Niin kuin näkyy, niin tuossa on jonkun verran suluissa olevia rukseja tuolle valtuutetulle edustajalle. Ja ne tarkoittaa vaan sitä, että nuokin voidaan sopia valtuutetun edustajan tehtäviksi, mutta ne tehtävät, joissa ei ole sulkuja, mutta on ruksi, niin ne on pakollisia valtuutetun edustajan tehtäviä, jos semmoinen edustaja nimetään. Ehkä tästä voisi vielä erikseen nostaa esiin. Täällähän siis puhutaan juuri näistä säilytysvelvollisuuksista siitä huolehtimisesta, että varastointi- ja kuljetusolosuhteet ei vaaranna tuotteen vaatimusten mukaisuutta. Anteeksi. Mutta sitten täällä on tämmöinen myöskin kohtalaisen uusi vaatimus, eli tämän NLF:n mukana tullut vaatimus, että talouden toimijan on säilytettävä 10 vuoden ajan tunnistetiedot niistä talouden toimijoista, joille tämä toimija on toimittanut tuotteita. Ja lisäksi säilyttää tunnistetiedot niistä talouden toimijoista, joilta hän on hankkinut näitä tuotteita. Eli että kenelle on toimittanut tuotteita, niin se koskee koko tuota ketjua, paitsi niitä jakelijoita, jotka toimittaa tuotteita enää loppukäyttäjille. Loppukäyttäjistä tämmöistä kirjaa ei vaadita pidettäväksi, mutta jos jakelija toimittaa tuotteita edelleen toiselle jakelijalle, niin siitä hänenkin on pidettävä kirjaa. Ja sitten tietysti se, että mistä tuotteita on hankittu, niin se nyt lähinnä koskee sitten vain maahantuojaa ja jakelijaa, eli maahantuojan täytyy tietää, kuka se valmistaja oli tai kuka oli se jokin muu kolmansissa maissa toimiva talouden toimija. Ja sitten jakelijan täytyy tietää tietysti sitten se maahantuoja. Mutta tämä taulukko on mielestäni kohtuu hyvä tämmöinen nopea tsekkilista, että jos ei nyt muuta, niin tämä varmaan kannattaisi laittaa johonkin lompakkoon talteen. Mutta muuten niin olen utelias kuulemaan, olisiko kysymyksiä.